bulgarialainen kyykky, tai myöskin tunnetaan nimellä yhden jalan kyykky. Aseta toinen jalka penkille ja toinen tukevasti lattiaan. Hartiat taakse ja rinta pystyy. Sitten lähde istumaan ikään kuin taaksepäin, jotta sun sääriluu jää mahdollisimman pystysuoraksi. Ja kantapäällä puskee ylös. Toki tämän liikkeen voi tehdä myös ilman painoja. Laskeudut noin 90 asteen kulmaan.